Terve. Pasisti ollut tässä kiikarissa jo vähän aikaa. Siisti kun pääsit tulee. Onko sä soittanut tätä ennen missä bändeissä? No, mä siis aika monessakin soittanut, että mähän aloitin Olavi Uusi Virtuoosin bändissä. Siis Uusi Virta? Ei kun Virtuoosi, tää on se, joka on pikkusen kuuluisampi ja täällä on vähän enemmän lihaksia. Niin ja siitä mä menin sitten Juha Lapion bändiin. No, se on kyllä aika hyvin jo. Siis... Lapio? Juu, se on ihan eri mies kuin Tapio. On paljon nopeampi soittoa. Niin ja siitä mä menin sitten Uniklubiin. Hetkinen, siis... Uniklubi. Mä tunnen sen, basisti. Mitä? Mitä? Ai tunnet jotain mua kohtaa? Mitä? Hei ku... Unohda. Oliko sulla mikä passo? No se on semmonen vihreä ja siinä on sinisiä raitoja ja sitten siinä on toi hämi sotelaudassa. Hei ku... Merkki. Tinteri jatspasso. Fenderi. Niin. Niin mä en sitten muuten laula mitään, että mulla ei ole se auto, että mut tarvii hakea kyllä kotoa. Kiitti. Tää riitti tältä erää. Mulla on tossa vielä muutama muu ehdokas, niin palaillaan.